sille vierelle. Niille, jotka on joka päivä. Halo, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari päivä. Tai, tämä video aiheena on perjantai spesiaali päivä. Jutellaan niin kauan kuin jaksaa, joo. Sellainen video on nimi nytten. Joo, älä ihmetellä, että miksi mä puhun näin outosti. No sen takia, koska kävin hammaslääkärissä, mut puututettiin ala, tää kohta ja sit tää kohta. Tää tuntuu hassulta, tää puututusjuttu. Et jos on nyt heti laittaisi pelistriimi, niin ei mä varmaankin puhuis, koska siitä ei varmaan tulisi mitään. Tänään striimailla Batmanin Hardline, Batmanin 4 ja sitten Batmanin 1 ja Batmanin 5 ainakin. Ja ehkä siinä uutta, jos mä jaksan. Ja sitten pelata Dishonored, niin ja sitten mikä oli vielä? Tää on niin hassun tuntunen. Kyllä teille ei tule jossain vaiheessa elämässä se vaihe, kun teilläkin lähtee viisaat ne hampaat. Kun tulette mun ikäiseksi, niin heti kun on joku 2-3 tai 2-2 ikäisi, niin kyllä teilläkin kasvaa ne viisaat ne hampaat ja sitten mitä poistaa. Ja joo. Kyllä. Nyt mä en saa aina vähän syödä mitään. En edes makaronilaatikkoakaan, kun sitä vielä jäikin, mutta täytyy syödä noita riisiä kaipeja, niin hei, jos mä jossain vaiheessa syön, kun tää puutut olisi mennyt tai jotain, niin sitten kun taas saa syödä, niin mä syön ehkä tiedän annoksen makaroniin, koska siitä jäi vielä ja sitten jos jäi näin, niin mä voin syödä sitten. Nyt on sitten tosiaan hammaslääkärissä käyty. Ja. Joo. Mut vaikka tehtiin tää ylähampaa jatkettiin ja sitten tota alahampaista. Nyt täytyy opetella tosiaan pestä aina joka päivä hampaita. Vaikka se ei ole kiva puuha, niin silti mun täytyy pestä joka päivä hampaita, koska mä haluan pysyä, että ne pysyy ehjinä. Ja tänä mun pitää käydä suikkussa noissa illasta kohtaa. Ja ehkä tänä illalla ehkä vois laulaa, jos jaksaa.
No ei vaan reilu, kun Hanne saa syödä nyt vähän niin lämmintä ruokaa, paitsi minä. Kukku luuruu, missä on tarkennus? No. Joo. Vähän tuntuu hassulle puhua, mutta ei voi mitään, kun tehtiin muutunushommia, niin sitten on tehty. Joo. Kuulemma pleikkari kutonen on tulossa. Klikkasitko tällaista mainosta Googlessa? Siinä meni luottokorttitiedot hakkerille. Joo. En ole kyllä nähnyt mitä viime mainosta. Siinä sitten tuleva pleikkari kutonen. No. Näytetään. Jos en lopeta tätä videota vahingossa, niin näytän teille paremmin. Tommonen. Tommonen konsoli on pleikkari kutonen.
Milloin tulee viimeinen pleikkari kutonen? Tai siis minun tulee viimeinen pleikkari, ettei tule enää pleikkareita. En mä halua enää tehdä musiikkia tablettilla. Voisi tehdä vaan niinku hittibiisejä niinku kännykällä. Onko tänä tullut uusia biisejä ulos minulta? Timantti. Kuutio. Jontuloks. Toiskymmenes päivä marraskuuta tullut. Jaa, ei se sitten tullutkaan perjantaina. Pitäis taas lisätä Imattikuution soittolista tällä kanavalla, täytyy lisätä Imattikuution uusia biisejä taas soittolista ja sitten täytyy lisäillä toi sano nyt tämä. Tai katsoa näitä salattuja eläimiä. Kun mä olen taas lisännyt monen niinku jaksot. Eli viisi syyskuun loppukohta olen lisännyt, koska en mä tiedä miksi.
Ajattelee. Ajatelkaa. Se on sitten seuraava spesiaali video aihe noppavedon keikka. Koska ei ole enää mahdollisuus, kun tulee perjantai. Eli mun täytyy avata torstaina aamulla jo. Ei kun torstain päivällä, jos ehtii, niin perjantai lauantai, jos en mä niin onks vaan koko viikonloppuun. Vois lähteä lauantai. Tai en mä niin. Itsenäisyyspäivä on tiistai. Mun täytyy joko tänään tai huomenna kuvata pelijoulukalenterin loppuun, koska mä jäin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jakso vielä täytyy tehdä. Eiku, mulla on kyllä 18 luukku jo. Niin 6 luukkuun jäi. Mä taas päätin palata palata takaisin vanhan tyyliin pelikanavalla, eli julkaisen videota sinulle tällöin. Vitsin vitteri. Laitan yhdelle tyypille snapin. Missä on muuten noi? Aha, mä en osaa eikä heitä. Kitaraopetuspeli on nyt hukassa, mutta ei ollutkaan onneksi. Ja milloin aurinkolasku? Aurinkolasku jo 15.38. Niin aikasi. Aurinko nousu 9.02 ja aurinkolasku 15.38. Tänään ei ole sadetta,
Tänä voisin ehkä mennä. Ei näytä olevan sadepäivä, niin tänä voisin ehkä mennä kävelylle, jos jaksaa. Tänään voisi alkaa kuvailemaan joulukiertuetta kello jo 2. Tänään ehkä tuleva yksi jaksokuvaus, koska en mä jaksa enempää. Katsotaan huomenna, miten. Ai niin, huomenna on se keikka, niin en mä voi. Voi estää kuvata videon. Vois huomenna vaan pelailla ennen keikkaa lähtee. Vois ottaa videota nyt keikalla. Huomenna vois ottaa kuunnella raskasta joulua. Koska joulukuu alkaa. Ja Spotify koko ajan mainostaa, että melkein vuosi 22 on paketissa tai jotain. Tullut ilmoitus, että nyt on melkein paketissa tai vuosi. Meitä tuuma Annabelle. Oho. Ei, ei, miksi on lopetin sen tyhmä. No niin se jutella sitten lisää. 24 minuuttia, että joo. No onneksi voi sitten edittää klipit yhteen.
Mä luin aluksi kauhu lapsille peli tai jotain. Miksi mä lopetin? No. Joo, seuraavaksi. Kun on taas perjata, niin se on silloin popenaan keikkapäivä. No. Joo. Näin on. Mä oon niin tyhmä, että mä piti kyllä painaa jatkaa, kun mä painan äsken pausen nappula, niin mun piti kyllä jatkaa, mutta pitäisikö taas tehdä sellainen video, kun he pettely ennen joulukato avajaisiin, kun mä olen mennyt joka vuonna nähnyt sellaisen, kun mä oon mennyt joulukato avajaisiin, niin huomenna vois lähteä niinku ...14.30 tai sit 14.05 aika lähtee. Joo. Voisi pitää lauantaisin pikkujoulupäivä täällä YouTubessa.
Ei ne mitään sarjaa, koska se sarja tehtiin jo huomenna. Laitetaan jo jouluvalotkin tuohon ikkunalautalle, koska mä voin. Ja sitten noin pimeysveroa, ettei ihmisen näe mitä mä teen. Ja noin yksityisjuttujakin, kiitos. Joo. No aina jollain tapaa onnistuu tämä perjantai-spesiaalipäivä. Niitä joo. Ei voi uskoa, että taaskin on taas perjantai. Hei, tänään tulee kello 9:00 lauluvideon, joka on joulukiertue. Ja huomennakin tulee kello 9:00 ja sitten sunnuntaina tulee kello 20:00. Ja turhaa ei toi niin paljon videoita, lauluvideoita, niin kun mä luulin, että tänä poistetaan viisauden hampaat, mutta ei sitten varmaan poistettukaan, koska mua paikattiin ja en tiedä erottuko kamerassa, että kuinka turvannut tämä huulio. Se on niin kuin tästä kohtaa turvauksissa. Joo, en tiedä mitä toi juttu on. En tiedä mitä mun ihoa vaivaa.
Joo. Saas näin millainen mun vuosi on ollut tänä vuonna Spotifyssa. Kun on tänä vuonna jotain enemmän podcasteja kuin viime vuonna. Viime vuonna mä olen vaan yksi podcastia vaan kuunnellut. Ja se oli Solmussa podcasti. Mutta joo. Kai tää video taitaa olla nyt tässä, se on sitten tilatkaa kanava ja se on sitten moro. Tila, YouTubesta se vielä vain muutama minuutti, niin sit on tilattu.